Moi, tässä tulee nyt mun ostosten esittely, eli haul, mitä mä ostin. Ja mä nyt näytän eka niinku pienemmästä, silleen pienet tavallat eka ja sitten vaatteet, mitä ostin. Eli mä ostin, koska nää on niinku enemmän terveellisempiä tai niinku healthier hiuksille, niin mä ostin 2 tällaista scrunchieta. Sitten mä ostin mun tonne Hello Kitty-kokoelmaan tällaisen. Tää on niinku tää on tällainen vetoketjullinen, missä on mulla tuolla tarjoajassa. Sitten mä ostin Sun and Moon korvikset, koska mä tarvitsen vähän päivitystä mun korviksiin. Mä en tiedä näytinkö nää jo, mutta nää scrunchit. Sitten kun mennään vaatteisiin, niin mä näytän teille nyt niinku nämä, mitä mä ostin näitä vaatteita. Mä ostin tällaiset farkut, koska ne oli hienot. Ja mä kävin siis sovittaa jotakin. Tää on jokaista. Sitten on mun lempparituotteisiin mennään. Tällainen Wednesday teepaita. Ja mä otin tän, koska toi oli ainut paita, joka matchas näitten, mä en tiedä onko nämä kollarit vai verkkarit vai mitkä nämä on. Niin mitkä matchas niitten kanssa. Joten niin, mä ostin nämä kaikki kärkkäät tätä. Paitsi tätä en ostanut kärkkäiseltä tätä henkseli hame juttua. Mun muuten kaikki on ostettu. Siinä mä ostin tietenkin takin, joka on huppari, mutta se on kuitenkin takki. Joten joo, ja ensi videossa mä niinku testaan näitä ja niinku näytän teille, että millaisia ne kaikki on.